Hyvää iltaa ja tervetuloa mukaan MyHeritage-webinaariin. Minä olen Annikka. Tänään Juha Vuorela tarjoaa meille kattauksen MyHeritage-osumista, mutta sitä ennen vielä muutamia ajankohtaisia asioita. Aha, nyt vaihtui. Elikkä lähetyksen lopussa paikalla olevien kesken arvotaan vuoden Complete-sopimus sekä tällä kertaa myös DNA-pakkaus. Ja oikein paljon onnea kaikille arvontaan. Mikäli tuo onni ei nyt sitten potki, niin ilmaisen Complete-sopimuksen kokeilun voi aloittaa osoitteessa tai tuossa näkyvässä osoitteessa on niin pitkä, että en rupea lukemaan. Tai sitten voi googlettaa ihan MyHeritage Complete, niin pääsee tuolle sivulle. Tuo kokeilu on 14 päivän pituinen ja siitä tulee vahvistus sitten sähköpostiin. Ja siinä on myös sitten linkki ja neuvot siihen, että jos ei halua jatkaa sitä 14 vuorokauden kuluttua, niin mistä pääsee peruuttamaan, ettei tule sitten turhaa veloitusta. No Complete-sopimushan on MyHeritagen paras sopimus. Se sisältää suurin piirtein kaiken, mitä MyHeritage voi tarjota. Siellä on rajoittamaton sukupuun koko ja rajoittamaton tallennustila valokuville muun muassa. Kaikki DNA-työkalut ja sitten nämä uudet MyHeritage in Color ja Photo Enhancer kuvankäsittelyominaisuudet. Ja tuon sopimuksen arvohan on 358 € normaalihinnalla. Ja DNA-pakkauksesta meillä on nyt myös tarjous menossa. Eli pakkauksen hinta on 49 € ja ilmainen toimitus, jos tilaat vähintään 2 pakkausta. MyHeritage DNA on siitä hyvä, että tällä hetkellä DNA-tietokanta on 4,2 miljoonaa ihmistä, eli globaalistikin hyvin suuri. Tietopankista löytyy paljon DNA-heisiä artikkeleita ja webinaareja, ohjevideoita helpottamaan noita tulosten tulkintaa ja kaikkihan on ihan suomeksi. Sitten meillä on menossa kilpailu, tämmöinen urhoolliset esivanhempamme kilpailu. Marraskuun lopussahan on se päivä, jolloin vuonna 1939 alkoi talvisota ja voit osallistua tähän kilpailuun jakamalla kuvan maamme puolesta taisteleesta sukulaisestasi sosiaalimediassa, tägäämällä meidät ja käyttämällä hashtagia MyMilitaryHeritage. Tai kertomuksen voi lähettää osoitteella stories@myheritage.com. Tästä kilpailusta 3 onnekasta voittaa jokainen vuoden Complete-sopimuksen. Kannattaa osallistua ja tämä kilpailu löytyy myös sitten tuolta MyHeritagen blogista. Sieltä voi vielä noita ohjeita tarkastella. Tietopankissa kannattaa ehdottomasti käydä. Siellä on tosi paljon kaikennäköistä sukututkimukseen liittyvää aihealueittain, eli sieltä löytyy sukupuuhun liittyviä artikkeleita, ohjeita, neuvoja, sitten DNAhan liittyviä ja tutkimukseen liittyviä. Käykäähän siellä,
eli osoitteessa education.myheritage.fi. Torstaisin meillä on MyHeritage Suomen Facebook-sivulla aina kello 19 Facebook-live-lähetyksiä, jossa käsitellään kaikennäköisiä eri juttuja, mitä tuolla sivustolla voi sitten tehdä. Sivuston videokirjastossa on 21 live-lähetystä katsottavana. Niiden kesto on noin 20-30 minuuttia. Ja nyt kun meillä tällä viikolla on tämä webinaari, niin torstaina ei ole liveä, mutta seuraavan sitten ensi viikolla 19. päivä marraskuuta kello 19. Tulkaahan kaikki mukaan. Ja suomenkielinen asiakastuki löytyy sieltä oman sivuston oikeasta ylänurkasta. Ja tässä on vielä nuo palvelunumero, suomenkielisen puhelintuen numero sekä sitten nuo osoitteet, joihin voi olla sähköpostilla yhteydessä. Ja tavallisin ongelmin vastaukset löytyvät tuolta tukikeskuksesta. Tämä lähetys nauhoitetaan ja sen voi katsoa myöhemmin Family Tree Webinars-sivustolla tai sitten MyHeritagen tietopankissa, kumpaankin se tulee. Ja sitten vähän Juhasta. Juha on tämmöinen sukututkimuskonkari, tehnyt sukututkimusta jo vuodesta 1988 ja opettaa ja julkaisee aiheeseen liittyviä kirjoja ja lehtiartikkeleita. Tässä on sitten osoitteet tuonne Juhan suvun Facebook-sivulle ja blogiin. Käykää lukemassa. Juha kirjoittaa tosi mielenkiintoisesti kaiken näköisistä sukututkimukseen liittyvistä aiheista. Ja nyt sitten minä siirränkin puheenvuoron Juhalle, niin päästään aloittelemaan ihan oikean asian merkeissä. No niin, Juha, siellä varmaan olet jo valmiina. Juu, kiitoksia Annikka. No niin. Ja me jatketaan tästä. Tämän illan aiheena olisi nämä MyHeritagen niin sanotut match-tekniikat. Ja tässä taustalla on sellainen, että Gilad Yaphet, eli tämä MyHeritagen keksijä, kehittäjä, niin hänellä oli jo nuorena miehenä tällainen mukava idea, että olisi yksi nettisivu, mistä löytyisi kaikki mahdolliset tiedot, eli ne nykyiset sukulaiset ja uudet sukulaiset ja niihin nimet, päivät ja muut vastaavat tiedot, paikkakunnat. Ja sitten sieltä löytyisi jossain välissä myös kaikki mahdolliset dokumentit ja sitten hieman myöhemmin, kun tämä DNA-testaus tuli enempi ajankohtaiseksi tuossa vähän reilu 10 vuotta sitten, niin myös noi DNA-hommat, ja nythän sinne on aika melko uusina juttuina tullut näitä terveys- ja terveysriskiraportteja. Ja sitten MyHeritageltä löytyy vielä se Family Tree Builder, ihan ilmainen suomenkielinen sukututkimusohjelma. Mutta nämä matchit liittyy nimenomaan siihen ideaan, että meillä olisi yksi sellainen sivu, minkä kautta sitä sukututkimusta voisi tehdä. Eli sinne sivulle ajetaan tietoa kaikenlaisista erilaisista tietokannoista ja sitten tuhannet ja tuhannet ihmiset tekee sinne omia sukututkimuksiaan. Ja sitten kun siellä on sitä tietomassaa, niin sitten tarvitaan erilaisia tekniikoita, jotta sitten yksittäinen sukututkija voisi helpommin löytää itselleen uusia tietoja tai sitten
tarkentaa omia tietojaan tai muuttaa jo olemassa olevia tietoja. Ja koska tästä on ehkä jonkin verran jonkinlaista väärinkäsitystäkin liikenteessä, niin on ehkä hyvä käydä lävitse tällainen asia, että mitä nämä erilaiset matchit eli osumat tarkoittaa. Siellä on ensinnäkin on kaksi sellaista pääasiallista tekniikkaa, joista toinen on nimeltään Smart Match. Tarkoittaa sitä hienosti sanottuna, että tulee tämmöinen ristiviittaus siitä omasta sukupuusta kaikkien muiden sukupuuhun siellä MyHeritageissa. MyHeritagein palvelussa jokainen tekee ihan omaa sukupuutaan, mutta sitten hyötyy siitä, mitä kaikki muut tekee. Eli kun sinä olet syöttänyt omaan sukupuuhus jonkun tiedon, niin tämä Smart Match-teknologian avulla käydään katsoa muiden käyttäjien sukupuusta, että olisiko siellä sitten sama henkilö niin, että siellä olisi vielä enemmän tietoa. Sä voit siis laajentaa toisten tekemällä tiedolla sitä omaa sukupuutasi. Smart Matching tarkoittaa sitä. Haetaan tietoa toisten tekemistä jutuista. Sitten on tällainen kuin Record Match. Se toimii kanssa. Nämä molemmat siis toimii siellä taustalla, mutta sä voit sitten myös niitä aktivoida. Niin se hakee sitten näitä osumia ja tietoja, vertailutietoja tällaisista historiallisista faktoista. Tahtoo sanoa rippikirjoista, kastetuista sanomalehdistä, niin edespäin. Mä otan nämä tässä vielä uudestaan, että mikä tämä ero näillä kahdella on, koska nämä on ehkä ne, mihin sitä väärinkäsitystä saattaa tulla. Vertaillaan siis, että mitä tämä Smart ja mitä tämä Record Match oikein tarkoittaa. Ja tämä Smart Match niin olen itse sen suomentanut tällaiseksi kuin älykäs osuma. Ja se on sillä tavalla älykäs, että se löytää tietoja toisen sukututkijan tekemästä sukupuusta. Ja se löytö on ihan yhtä luotettava kuin mikä tahansa sukututkimus. MyHeritage on tekninen ratkaisu. Ei se ole lähtökohtaisesti, se ei ole hyvä tai huono, vaan se on just niin hyvä kuin kaikki sukututkimukset. Joku meistä on tarkempi tutkimuksissa, on tehnyt kenties kauemmin, osaa välttää jotain tällaisia karikoita. Ja toinen voi olla sitten vähän uudempi harrastuksessa ja innokkaampi ja nopeampi, eikä välttämättä sitten joka kerta malta tarkistaa jotain asiaa loppuun saakka. Siitä päästään siihen, että aina kun sä saat tällaisen Smart Matchia, ja näitä tulee tosi paljon, niin ennen kuin sä lisät niitä tietoja siihen omaan sukupuuhus, niin sun kannattaa katsoa ne manuaalisesti, eli silmäilit sen jokaisen lisättävän tiedon erikseen lävitse, että sä siirret varmasti oikeita tietoja siihen omaan sukupuuhus. Sä voit hylätä tällaisen Smart Matchin, koska tämä perustuu täysin tällaiseen tekoälyyn, niin sille tekoälyllekin tulee virheitä. Ihmisten nimet voi olla niin samantapaisia, että tekoäly menee sekaisin ja syntynyt vielä samalla paikkakunnalla ja suurin piirtein samoihin aikoihin, niin se voi ehdottaa sulle väärääkin ihmistä, vaikkapa nimi, vuosiluku ja paikkakuntakin olisi lähes oikein. Sitten tuolle Record Matchille mä en ole keksinyt mitään ihan hirveän hienoa suomenkielistä nimeä, mutta olen käyttänyt tällaista kuin asiakirjaosumaa. Nämä Record Matchit on sellaisia tietoja, että se MyHeritagein tekoäly on löytänyt sen tiedon jostain rippikirjasta tai historiakirjasta, eli kastettujen, vihittyjen ja haudattujen luettelosta esimerkiksi. Ja silloinhan tämä tieto on lähtökohtaisesti hyvin luotettava, koska se on siitä alkuperäislähteestä otettu. Näihin Record Matcheihin kuuluu kuitenkin MyHeritageissa myös geni-maailmansukupuun osumat. Ja silloin niissä geniosumissa täytyy olla hyvin varovainen, koska siellä voi olla sitten tahattomia virheitä tai sellaisia, että se
koneäly ei ole ymmärtänyt, tekoäly ei ole osannut verrata oikein, tai sitten siellä genissä on jotain väärin. Mutta lähtökohtaisesti tämä record match on aina toimivampi osuma kuin tuo smart match, mutta silti nekin pitää tarkastaa ennen kuin sä lisäät ne sukupuuhun, sillä sun oman sukupuun tietojen oikeellisuus, niin vastuu siitä on aina sulla itselläsi, ei kenelläkään muulla. Ja en ole itse huomannut, että noi smart tai record matchit olisi niin kuin harhaanjohtavia, jos käyttää tällaista tervettä lähdekritiikkiä ja tervettä järkeä. Että siellä huomaa aika nopeasti, jos niitä enemmän käy vaikka yhden illan tai aamupäivän aikana lävitte, niin aika nopeasti huomaa sitten, että mitkä on ihan vääriä. Että se esimerkiksi minulle ehdottaa, kun on tuolla Pohjanmaan rannikolla jonkin verran sukupuussa sukulaisia, niin se monesti ehdottaa jotain ruotsalaisia tyyppejä sinne, ja ne on sitten lähtökohtaisesti kaikki väärin. Mutta sitten taas kun palataan johonkin toiseen sukulinjaan ja vaikka jonnekin Hämeeseen tai Varsinais-Suomeen, niin kyllä siellä tosi usein nuo smart matchit osuu ihan täsmälleen oikeeseen. Ja katsotaan ihan sitä todellista sivuakin, mutta sä voit katsoa näitä osumia sitten joko lähteiden perusteella, eli nämä smart matchit oli sitä, että se hakee sieltä toisten ihmisten tekemästä sukupuista tietoa, ja record match siis sitten, että se hakee niistä alkuperäisistä asiakirjoista ynnä sitten genin maailman sukupuusta tietoja. Sä voit järjestää sen, katsotko sä näitä osumia tällä tavalla lähteittäin vai sitten henkilöittäin. Ja MyHeritage se genihän toimii sitten yksi yhteen riippuen siitä, millainen datapaketti sulla tai millainen palvelusopimus sulla MyHeritageissa on olemassa, niin jos sä oot genin puolella ja näet siellä tällaisia, mitä mä nyt tässä hiirellä osoitan, nämä tällaisella ruskehtavalla värillä merkatut osumat ovat niiltä record matcheja, ja sitten taas nämä vihreät on niitä smart matcheja. Tämä on sellainen vanha dia, niin tämä voi olla, että tämä on muuttunut jo tästä tämä tieto, mutta esimerkiksi tämän henkilön kohdalla niin yksi asiakirjaosuma löytyy, ja periaatteessa tämä Margrethe Persdotter-Fjällberg löytyy 13 eri henkilön tekemästä sukupuusta. Eli ruskeat record matcheja ja vihreät smart matcheja tuolla genissä. No, kun sä klikkaat näistä, niin geni vie sut sitten suoraan tuonne MyHeritagein puolelle. Ja nämä hommat toimii riippuen siitä, että millainen soppari sulla on MyHeritagein kanssa. Sitten siellä taustalla on vielä tällainen Record Detective, että se linkittää tietoja toisiinsa. Ja sitten on sellainen, aika hauska ollut tällainen Instant Discoveries. Sen kautta sä voit löytää sillä tavalla sellaisia kokonaisia sukuhaaroja omaan sukupuuhus, että se etsii sulle vaikka 5. polven enon, tuolta 5-6 sukupolven takaa sun enon, mitä sä et ole ennen huomannut sukupuuhus laittaa, ynnä sitten sen enon puolison ja hänen kaikki jälkeläisensä, vaikka ihan tähän päivään saakka. Ja sit sä voit ihan muutamalla hiiren klikkauksella lisätä siihen omaan sukupuuhus se sun enon, ja sen jälkeen se lisää sinne paitsi sen enon, niin hänen oman perheensä ja hänen kaikki jälkeläiset. Ja näissä Instant Discoveries-jutuissakin täytyy olla sitten aina varovainen sillä tavalla, että et liian innokkaasti lähde sinne mitään klikkaile, koska muuten saattaa käydä niin, että jos se aloitushenkilö meneekin sulla vahingossa väärin, niin sitten sulla on 200 ylimääräistä ihmistä siellä omasta sukupuussa MyHeritageissa. Saat ne sieltä kyllä pois, mutta kannattaa mieluummin tehdä niin, että ennen kuin lisäät mitään, niin katsot, että sä olet nyt lisäämässä oikeata ihmistä, koska
tämän Instant Discoveriesinkin taustalla on tämä tekoäly. Tästä on vielä nyt sellainen näkymä siitä Smart Matchista, että sä voit sitten lähteä katselemaan sitä osumaa tarkemmin, mutta katsotaan sitä tuossa MyHeritagein ihan todellisella nettisivulla sitten pikemminkin. Sä voit täältä sitten katsoa niistä matcheista aina, että kenen sukupuusta se henkilö löytyy. Eli tuossa vasemmalla on se henkilö, joka löytyy mun omasta sukupuusta, ja tässä oikealla on sitten sama henkilö, joka löytyy sen ja sen nimisen henkilön sukupuusta, ja täällä sitten kerrotaan, että mitkä on ne uudet tiedot, mitä sä saatat omaan sukupuuhun voida siirtää, jos sä vahvistat tämän osuman ja purat ne tiedot tuonne omaan sukupuuhun. Eli tässä tapauksessa esimerkiksi niin minulla on vaan tämä henkilö, mutta tämän toisen henkilön sukupuusta mä saisin hänelle puolison ja jälkeläisiä ynnä sitten henkilökuvan. No rohkeinen epäillä, että mä en välttämättä ihan valokuvaa hänestä taida saada, kun hän on syntynyt. Jaa, kyllä siellä näyttää, kuulkaa, ihan valokuvakin näköjään olevan. Eli sitten kun sä olet sen klikannut auki sen henkilön, niin täältä voi sitten ottaa yhteyttä siihen toisen sivuston, toisen sukupuun ylläpitäjään ja ruveta vaihtaa tietoja, jos siihen on tarvista. Kysy vaikka, että hei, mistä sä oot Matti löytänyt nämä tiedot, että vinkkaas mulle, niin mäkin voisin etsiä sitten lisää, ja mistä tämä valokuva on ja saanko käyttää sitä ja niin edespäin. Sitten sieltä näistä, kun sä olet tällaista osumaa katsomassa, niin sitten sä voit vertailla niitä tietoja myös suoraan tällaisessa sukupuunäkymässä. Eli täällä ylhäällä on pieni pala mun omasta sukupuusta, ja tässä olisi sellaisesta yhdestä Smart Matches sukupuusta näkymä, niin mä voin tälläkin visuaalisesti katsoa, että kyllähän tämä nyt näyttää, että toi henkilö tossa ja toi henkilö tossa, että kyllä ne on ihan yksi ja sama henkilö. Ja nyt kun nämä kaksi henkilöä on samoja, niin mä voin sitten lisätä sinne muutamalla hiiren klikkauksella, taitaa 2 klikkausta riittää, niin tämän Otto Wikmanin eli henkilön puolison ja sitten heidän 5 lastaan ynnä mahdolliset valokuvat ja muut tiedot. Ja tämäkin kannattaa muistaa, että ei se niinku haittaa, että siellä on niitä vääriä osumia. Lista tulee sitten vaan vähän pidemmäksi, mutta jos sä haluat, niin sä voit myös hylätä sen osuman. Jos sä suoraan näet, että eihän tämä nyt ole alkuunkaan sama ihminen, tai sitten, että jos se on melkein sama ihminen, niin silti sen osuman voi sieltä hylätä, jos katsot, että siitä ei ole sulle itsellesi yhtään mitään ekstra hyötyä. Ei tuo mitään uutta sun sukupuuhun. Sitten on tosiaan tällaisia discovery-löytyjä, esimerkiksi tässä, että MyHeritage kysyy, että onko nämä nyt samat kaverit. Ja sitten kun mä vastaan kyllä, niin se ikään kuin sulauttaa tuon oikeanpuoleisen kaverin tuohon vasemmanpuoleiseen, eli tuo sen tuonne mun sukupuuhun, ja sen jälkeen se lisää sieltä toisen henkilön sukupuusta niin tämän Erik Sullan kaikki perheenjäsenet ja jälkeläiset. Eli tässä tapauksessa näyttäisi olevan niin, että mä saisin 2 hiiren klikkauksella 8 henkilöä lisää sukupuuhun. Tämä on just se MyHeritagein kantava idea, että se sukututkimus on yritetty tehdä mahdollisimman helposti, että riittää, että yksi meistä sitten naputtelee nämä tiedot tänne, niin toiset saa sitten nauttia siitä lopputuloksesta, tai monta sataakin ihmistä saattaa nauttia siitä lopputuloksesta. Ja sitten vastaavasti, kun sinä lisäät jotain sinne, niin muut sitten saa nauttia taas siitä. Kaikki hyötyy yhtä paljon, ainakin noin suurin piirtein.
Eli tässä tapauksessa esimerkiksi niin Eerikin isä ja äiti siirtyisi ja isoisä ja appiukko ja anoppikin siirtyisi sitten sinne sukupuuhun. Sitten siellä on vielä tällainen, että tämä ei ehkä nyt Suomessa ole ihan niin kuin hirvittävän tarpeellinen juttu, mutta varsinkin jos siirtolaisia tutkii tai muissa maissa syntyneitä henkilöitä, niin tämä Global Name Translator osaa yhdyttää erilaisia sanoja, että se tietää, että esimerkiksi ranskan kielen Sean on sama kuin englannin John tai suomen Johannes tai Juho tai Juhana. Ja sitten on vielä tällainen kuin Search Connect. Tarkoittaa sitä, että kun sä haet sieltä nyt vaikka sitten jotain Anna Monosta, syntynyt siellä ja siellä vaikka Iisalmessa 1855, ja sellaista henkilöä ei näy, niin sitten jos vaikka 3 kuukauden tai 4 kuukauden päästä joku henkilö sinne lisää sellaisen Anna Monosen, niin se ilmoittaa sulle sitten myöhemmin, että hei, nyt joku on lisännyt tällaisen henkilön tänne, ja sitten toisaalta, että jos sä oot hakemassa sitä Anna Monosta, niin se ilmoittaa sulle, että Maija Meikäläinen on muuten 3 kuukautta sitten etsinyt tätä samaa ihmistä. Siinä on idea se, että samoja asioita etsivät ihmiset löytäisi toinen toisensa luo ja voisi sitten yhdessä jatkaa sitä tutkimusta, niin jos yhdessä tekisi enemmän kuin yksi. Eli voit ottaa yhteyttä toisiin MyHeritage-käyttäjiin nimenomaan yhteistyön merkeissä, eikä se ole millään tavalla kiellettyä, vaikka ei tällaisesta Search Connectista olisi koskaan kuullutkaan. Aina kannattaa sukututkimuksessa pyrkiä yhteistyöhön. No, me ei oteta nyt Supersearchia sen kummemmin ja palataan tuohon DNAhan tuossa hetken päästä, mutta katsotaan tuolta ihan mun omalta perhesivustolta näitä matcheja, eli täältä näkee, että mulla on täällä 3 erilaista sukupuuta, ja tuolla on toi löydöt kohta, eli kun sä oot kirjautuneena sisälle omalle MyHeritage-tilille, niin koti, sukupuu, löydöt, DNA, terveys ja tutkimus, otetaan toi löydöt, ja tuosta voidaan ottaa osumat lähteittäin. Aloitetaan siitä. Ja se tarkoittaa nyt sitä, että sä voit jaotella, että otatko sä niitä record matcheja, eli niitä asiakirjaosumia, vai otatko sä näitä smart matcheja, jotka oli niitä älykkäitä osumia toisten henkilöiden sukupuihin. Ja jos mä nyt otan tuosta tuon record matches, niin sitten se näyttää mulle, että esimerkiksi suomalaisista rippi- ja lastenkirjoista löytyy peräti 24 000 osumaa, joista 9 on uusia. Ja tuosta sä voit sitten lähteä näitä katselemaan. Kestää aina hetken aikaa, kun niitä voi olla tosiaan tuollainen aika iso määrä. Ja sitten sä voit täältä katsoa esimerkiksi, että tuossa on tollainen kuin Lovisa Wilhelmina Grönroos, jonka aviomies on ollut Henrik Johan Salmelin, niin sitten se ehdottelee täältä, että löytyykö täältä nyt sitten sellaista henkilöä, joka olisi juuri se sama henkilö. Sitten tuohon tulee joku Richard Akreen, ja taas sä voit täältä sitten katsoa, että löydätkö sä sen oikean henkilön. Ja tuossa on sitten taas seuraava vaihtoehto. Ja jos sä nyt sitten täältä lähdet katsomaan, että tarkastele osumaa näissä record matcheissa, ja nyt ollaan rippikirjassa, niin jos sä epäilet näitä tietoja, niin
täältä löytyy digitoituna sitten se kyseinen rippikirja. Ja sä voit ihan omin silmin sitten tutkia, että ovatko nämä tiedot nyt sitten oikein. Ollaanko me nyt sitten varmasti siinä henkilössä, missä me luulemme olevamme. Eli tuolta löytyy Dr. Anna Lovísa Ihander ja sitten voi lähteä seuraamaan häntä ja tuolta alasvetovalikosta voit sitten vahvistaa sen osuman, jos näin haluat. Eli mä en nyt tässä esityksessä ala näitä vahvistelemaan sen kummemmin, mutta se siis tapahtuu tuolta. Ja sitten tässä kuvan alla, jos tämä osuma on väärä, hylkää se. Mä en voi nyt tehdä mitään, koska mä en nyt muista sattumalta tästä kyseisestä henkilöstä sen kummempaa, mutta ideana oli vaan näyttää se, että tämä Record Match vei mut siis ihan aidon rippikirjan äärelle, niin kyllä tämä on niin kuin se alkuperäislähde, tämä rippikirja. Tästä ei voi niin kuin erehtyä sitten, että onko se tieto oikea vai väärä. Ja taas rupsuttaa vähän aikaa, että päästään taaksepäin. Voidaan tehdä se itse asiassa tällä tavalla, että otetaan se uudestaan toi osumat. Ja sitten kun täällä on tämä Geni World Family Tree, niin näissä voit olla sitten pikkasen tarkempi, koska Genissäkään ei kaikki tiedot välttämättä ole aivan kohdallaan. Ei ole mitään syytä epäillä niiden tietojen oikeellisuutta, mutta pikkasen tarkempana täytyy olla kuin se, että sä katot sen tiedon suoraan alkuperäislähteestä. Sitten oli tämä Smart Matches, joka tarkoittaa sitten tätä, että esimerkiksi vaikkapa tuossa Tapio Mäkisen sivustolla, missä on 116 000 henkilöä, niin sieltä pitäisi mun omaan sukupuuhun löytyy 92 osumaa, esimerkiksi tällä tavalla. Ja on olemassa henkilö nimeltä Anna Eriksdotter Losteen kautta Piippare, on näköjään suora esivanhempeni, niin hänen sukupuustaan löytyy sama henkilö, ja siellä hänelle on mainittu sitten sisaruksia ja lapsia hieman enemmän, mitä mun sukupuussa on. Siinä on sitten kyseisen henkilön aviomies, ja tästä lähtee sitten. Ja nyt mä voin tästä tarkastella tätä osumaa ja todeta, että mun puussa on tollanen ja hänellä on tollanen. Nämä ovat kaksi samaa ihmistä, mutta hänellä ei ole niin paljon tietoa siitä henkilöstä kuin mulla on. Jos mä haluan, mä voin vahvistaa täältä tämän tiedon näin. Tallenna puuhusi. Ja sen jälkeen sitten tässä voi kestää pienen tovinkin. Ja tuossa vasemmalla näkyy tiedot mun puusta ja täältä näkyy näitä uusia tietoja. Ja täällä on nyt tämä puiden visuaalinen vertailu, eli siinä näkyy mun puu ja siis sen henkilön sukupuu. Ja tuolla voit purkaa lisätiedot tästä osumasta puuhusi. Ja nyt kun mä klikkaan tästä, niin tapahtuu tällä tavalla. Edelleen tuossa vasemmalla näkyy oma sukupuuni ja tässä tämä toinen sukupuu. Ja täältä mä voin nyt sitten ruveta klikkailemaan niitä tietoja, mitkä mä haluan siirrettäväksi sinne mun omaan sukupuuhun. Eli mun ei tarvitse siirtää sellaisia tietoja, joista mä
joista mulla on jo olemassa tieto, mutta esimerkiksi avioliiton päivämäärä on tossa tollanen ja tossa tollanen, niin täältä voi sitten tosiaan katsella, että mitkä tiedot sitten haluat itsellesi laittaa, tai siirretäänkö ihan kaikki tiedot tähän tyyliin. Eli valtavasti saadaan oman sukupuuhun muutamalla hiiren klikkauksella tämän Smart Matchin kautta lisätietoja. Ja koko ajan kun menen tässä alaspäin, niin sitten vaan katson, että nämä oikea ja vasen tässä taas täsmäävät ja puhutaan samoista paikoista, ettei tule jotain virhettä. Puretaan kaikki tiedot ja tallennetaan ne sinne omaan puuhun. Ja muistuttaisin, että tämän webinaarin voi sitten katsoa uudestaan vaikka kuinka monta kertaa tässä aika nopeasti tämän illan jälkeen. Annikka osaa antaa tarkemman päivän sitten lopuksi. Osuma on vahvistettu ja nyt kun saat vielä tällä sivulla, niin jos tuli töpeksittyä, niin tuosta voit vielä peruuttaa tämän vahvistuksen nyt tällä hetkellä. Mut näppärästi saatiin paljon lisätietoa omaan sukupuuhun. Eli löydöt kohta osumat lähteittäin tai sitten osumat henkilöittäin, joka sitten tarkoittaa tätä, että siellä on mulla vaikkapa tällainen henkilö kuin Daniel Merijärvi. Ja tähän henkilöön näyttäisi liittyvän 2 tällaista Record Match-osumaa. Ja siellä ensimmäinen on Family Searchin sukupuusta. Löytyy tällaisia tietoja. Näyttäisi olevan, ulkomuististakin sanoisin, eli vaimo on sama, lapsi on sama, mutta täältä löytyy enemmän lapsia ja sisaruksia. Tarkastellaan sitä osumaa ja huomataan, että kyllä tämä on ihan oikeaa tietoa. Vahvistetaan se osuma ja sen jälkeen sitten samalla tavalla kuin äsken, tämä homma ei eroa siitä Smart Matchista mitenkään. Eli Record ja Smart Match toimii tässä ihan samalla tavalla. Tänne kun ihan alas mennään, niin voidaan klikata pura kaikki tiedot ja tallennetaan puuhun, jonka jälkeen sitten kone vähän toimii riippuen siitä, kuinka paljon niitä tietoja on. Ja sitten vielä tallennettiin ne tuonne omaan puuhun, niin se oli siinä. Ja sitten voi lopuksi ruveta katselemaan sitä profiilia, että miltä se nyt näyttää. Eli tällaiseltahan se sitten näyttää. Äsken oli mies ja vaimo ja 1 lapsi, niin nyt on sitten vähän enemmän. Ja sitten voi vielä mennä tuonne sukupuuhun katselemaan tätä kyseistä esivanhempaa, joka taitaa olla aika suurelle joukolle meitä suomalaisia, niin esivanhempi. Eli löydöt kohta ja otat henkilöittäin tai lähteittäin. Ja sitten oli vielä tämä Instant Discoveries, joka tarkoitti sitä, että voit hakea useamman tällaisen isomman pumpsin näitä tietoja itsellesi talletettavaksi. Eli täällä esimerkiksi, niin kuin näette, niin huomenna mulle olisi luvassa lisää löytöjä. Mä oon käsitellyt mun kaikki tähän mennessä tulleet. Tuossa vähän harmaamalla näkyy Anders Andersin poika Lagerboom. Tämä löytö voi lisätä 12 uutta henkilöä sukupuuksi. Nämä 3 henkilöä ja vielä 9 heidän lisäkseen. Tämä toimii ihan samalla tavalla kuin nuo äsken näytetyt, mutta oot sitten vaan varovainen, että
se lähtöhenkilö on varmasti oikein. Eli tässä tapauksessa esimerkiksi niin tämä Lagerbom täällä, että se on oikea Lagerbom, ettei sinne tule sitten vahingossa veljen tilalle vaikka veljen poikaa. Sellainenkin on itselle sattunut joskus kauan sitten. Tai sitä nyt niin kauankaan ollut. Sitten katsotaan vielä näitä DNA-juttuja. Ja näissä DNA-jutuissa niin muistutan tästä MyHeritagein tietopankista, koska tällaisessa lyhyessä esityksessä tätä ei ehdi käydä kokonaan lävitte. Ja tietysti tuolta netistä löytyy tähän erillisiäkin koulutuksia sitten, niitä voi katsoa vaikka meikäläisen kautta. Mä muistuttaisin tällaisesta asiasta, että sä voit myös poistaa nämä tulokset, jos sä haluat, mutta muistaa, että ne menee sitten ikuisiksi ajoiksi roskakoriin. En näe kovin suurta syytä, että miksi näin kannattaisi tehdä. Että jos et halua, että ne tiedot näkyy kenellekään, niin muista sitten vaan täältä yksityisyysasetuksista käydä niitä vähän entraamassa, että kuka niitä tietoja näkee. Tuolla DNA-välilehdellä, niin siellä on sellainen yleiskatsaus sun DNA-serkkutestin tuloksista. Sitten on tämä etnisyysarvio, eli kuinka monta prosenttia esimerkiksi englantilaisista tai vaikka skandinaaveista kantaa samanlaista geeniperimää kuin sinä. Sitten on nämä DNA-osumat ja DNA-työkalut ja niin edespäin. Ja nämä DNA-osumat on tehty 3 tasolle, eli on tällainen lähiperhe. Mulle tämä on ainakin henkilökohtaisesti aika luontevaa, eli siihen perheeseen kuulun minä, omat vanhemmat, lapset, puolisot ja serkut. Eli lähiperhe on ensimmäisiin serkkuihin, eli Suomessa yksinkertaisesti serkkuihin saakka. Sitten laajennettu perhe sisältää sun serkut yhden polven takaa, eli sun serkun lapset esimerkiksi, tai sun isän ja äidin serkut. Ja sitten se sisältää sun pikkuserkut lapsineen, eli mennään pikkasen eteenpäin siitä lähiperheestä. Ja sitten tulee 3. eli sokeriserkut ja siitä eteenpäin, niin se on sitten se ulommainen kehä näissä DNA-osumissa. Ja niin kuin tässä nähdään, niin tällä kyseisellä testintekijällä on 12 henkeä sitä lähiperhettä ja reilu 1100 sitten sitä laajennettua perhettä. Tästä saa sellaisen hyvän yleiskäsityksen. Ja sen jälkeen voit sitten katsoa, että esimerkiksi tässä tapauksessa testattu henkilö katsoo sitten, että verrattuna omaan tyttäreen, niin minkälainen se DNA-osuman laatu on. Eli hänellä on nyt sitten tyttärensä kanssa 49,9% yhteistä DNAta. Ja näissä DNAssa puhutaan tällaisista senttimorganeista. Henkilöllä sellaisia on noin 6800 keskimäärin, niin täällä on sitten 3500 senttimorgania se jaettu DNA. Eli nähdään suoraan, että se arvioitu sukulaisuussuhde on tytär, koska kyseessä on naishenkilö. Sitten sitä voidaan katsoa myös tällaisessa kaaviossa. Sinä olet itse tuossa, tämä tumma mokkula. Siellä on isät, äidit, siellä on lapset, lapsenlapset, isovanhemmat. Sitten sieltä löytyy sun sedät, enot ja tädit ja sitten serkut ja niin edespäin. Eli se tarkoittaa vain sitä, että MyHeritage yrittää auttaa sinua ymmärtämään, että jos se henkilö on nimen puolesta ja muiden tietojen puolesta sulle outo, niin mihin hän voisi sitten sijoittua sun sukupuussasi.
Ja samalla tavalla sitten katsoo täällä sukupuussa, että ketkä ovat näitä DNA-testejä tehneet. Ja sitten tästä sukupuunäkymästä näkyy myös, että onko esimerkiksi tämän ykköshenkilö, eli tämän lähtöhenkilön isän äidin isä, niin löytyykö MyHeritageista hänen SmartMatcheja tai Record-matcheja. Eli jos jompikumpi löytyy, niin kannattaa klikata se ihminen auki ja käydä nämä Smart- ja Record-matchit, eli ne älykkäät osumat ja asiakirjaosumat sitten lävitse. Sitten sitä DNA-tulosta voi analysoida edelleen myös tällä tavalla. Tällainen graafinen esitys meidän 22 ekasta kromosomiparista niin voi olla joskus valaiseva. Eli sinä otat siihen vertailuun itsesi ja sen lisäksi haluamasi muut sun DNA-testin osumat ja sitten katsot, että missä kohtaan teidän kromosomipareilla on yhteistä perimää ja kuinka paljon sitä perimää on. Ja aina voit tehdä nyt itsellesi muistiinpanoja. Ehkä omasta tyttärestä ei tarvitse tehdä muistiinpanoja, mutta sitten kun sä meet vaikka sinne 3. ja 4. serkkuihin, niin tämä on ihan hyvä juttu. Sinne voi laittaa jotain, että oonko mä jo ollut tähän henkilöön yhteydessä, olen ollut ja sukulaisuus näyttäisi tulevan tätä kautta, mutta ei me ole vielä osattu sitä kumpikaan oikein vahvistaa, että onko se tosiaan sitä kautta. Edelleen niitä DNA-osumia voi katsoa sillä tavalla, että sä katsot tavallaan niin kuin ristiin niitä. Eli sinä olet tuosta, tässä on sinun tyttäresi, täällä on sinun lapsenlapsesi ja niin edespäin. Eli tässä kerrotaan, että mikä on tämän vasemmassa reunassa, että mikä on tämän henkilön sukulaisuus sinuun ja sitten taas mikä on sen saman henkilön sukulaisuus tähän sinun DNA-osumaan. Eli täällä on äiti ja tytär, tässä on lapsenlapsi, eli tämän henkilön tyttären poika ja tässä on oikealla puolella tämän henkilön poika. Eli se tarkoittaa sitä, voidaan katsoa, että tytär ja poika tasa 50% yhteistä perimää, isoäiti ja lapsenlapsi noin 24,9% yhteistä perimää. Näitä voi sitten pyöritellä. MyHeritageilta löytyy sieltä myös sitten sellainen toinen työkalu tähän asiaan, mutta ei mennä siihen tällä kertaa. Tämä on tarkoitus niin kuin ideana se, että sä voit katsoa, että miten 3 henkilöä, tuleeko heille jotain yhteistä sukulaisuutta, joka tarkoittaa sitten sitä, että he on yhteisistä esivanhemmista lähtöisin. Ja samalla tavalla tämän voi sitten katsoa tällaisella graafisella tavalla. Meillä ei ole nyt tällä kertaa tällaista varsinaista DNA-kurssia tässä menossa, mutta se tosiaan löytyy sieltä MyHeritagein Education-koulutuskeskuksesta, niin sekin webinaari, ja niitä taitaa olla itse asiassa useampia ihan suomen kielelläkin. Sitten sä voit suodattaa näitä DNA-tietoja, eli kun sä otat täältä tämän DNA-osumat tuolta yläreunasta ja olet tämän näköisessä ruudussa, niin voit klikata tästä suodattimet kohdasta ja sen jälkeen katsoa, että otatko vaan esimerkiksi sen lähiperheen käsittelyyn tai otatko esimerkiksi kaikki ruotsalaiset osumat käyttöön tai otatko esimerkiksi tällaiset Theory of Family Relativity-osumat, eli tarkoittaa sitä, että se MyHeritagein tekoäly on yrittänyt päätellä, mitä kautta 2 henkilöä on sukulaisia keskenään. Kun niitä
yhteisiä osumia tulee täällä MyHeritageissa, näitä DNA-osumia tulee ihan valtava määrä, niin sen takia niitä voi olla syytä jaotella jotenkin ja ottaa sieltä vaan vaikka pieni pumaska kerrallaan esiin. Ja tosiaan, että mitkä sukulaisuussuhteet sä sieltä haluat aina kerralla ottaa esiin, ettei sieltä tule ne kaikki vaikkapa 30, jopa 40 000, 50 000 osumaa. Ja sitten, että jos sä haluat katsoa, että löytyisikö vaikka USAsta tai miksei Norjasta sinne emigroituneita kaukaisia sukulaisia, niin voit täältä valita sitten, että otat vaan sellaiset henkilöt sinne esille, jotka ovat ilmoittaneet maakseen vaikkapa Norja. Ja etnisyyttäkin voi sitten käyttää. En tiedä, kuinka käytetty tämä valinta on Suomen oloissa, mutta sellainenkin on siis mahdollista. Ja aina näitä voi sitten suodattaa usealla eri tavalla. Eli vaikka etnisyydeltään suomalaiset, jotka asuvat Ruotsissa ja kuuluvat sun laajennettuun perheeseen. Ja sieltä sitten voidaan lähteä tarkemmin tutkiskelemaan sitä kyseistä henkilöä. Ja voit hakea myös nimellä näitä DNA-osumia, totta kai. Kaikkia näitä konsteja kannattaa käyttää ja ruveta pikkuhiljaa rakentaa sitä omaa sukupuutaan. Tai sanottaisiko pikemminkin geneettistä sukupuuta. Tämä on varsin näppärä tämä DNA-työkalu, ja sitten kun sä vielä hyödynnät tätä Theory of Family Relativity toimintoa, eli tekoäly tekee sulle tällaisia erilaisia teorioita, ja muista sitten, että tämä on pelkkä teoria. Se ei tarkoita sitä, että jos sä saat tällaisen TOFR:n, miten se MyHeritagein sisällä taidetaan lyhentää, niin se ei tarkoita sitä, että se olisi välttämättä totta, vaan se on teoria, ja sitten sun täytyy itse katsoa, että onko siinä niin paljon faktaa pohjalla, että sun kannattaa ruveta sitä tarkemmin käymään lävitte, vai olisiko siellä niin kuin ihan selkeä virhe, että se voidaan kokonaan unohtaa, tai onko siellä sellainen pieni virhe, että sitä ei tarvitse kokonaan unohtaa, vaan täytyy lähteä osapalikasta sitten rakentamaan. Eli se on esimerkiksi tämän tyyppinen, että ilmoittaa 2 henkilölle, että te olette esimerkiksi serkuksia yhden polven takaa. Vaikkapa niin, että tässä olisi kyseessä vaikkapa minä ja sitten vaikkapa minun serkkuni lapsi tai lapsenlapsi noin suurin piirtein. Ja sen jälkeen taas voidaan tällaisessa kaaviossa katsoa, että mitä kautta se sukulaisuus mahdollisesti voisi tulla. Ja sitten kun saat sen perinteisen sukututkimuksen toivottavasti kivasti tehnyt, niin sä voit ruveta täältä sulkea ihmisiä pois, että tämä henkilö se ei ainakaan voi olla, koska se on jo testin tehnyt ja se ei ole se. Ja tämän tyyppisesti se sitten rakentaa sulle sen Theory of Family Relativity-kaavion. Eli mennään ensiksi sun sukupuuta, sitten hypätään esimerkiksi genimaailman sukupuuhun ja sitten hypätään taas jonkun toisen henkilön sukupuuhun. Katsotaan tuosta vielä tuolta varsinaisesta, eli MyHeritagein sivulta, niin voisin lopettaa siihen, että lähden vaikka tuosta osumat henkilöittäin nyt seuraavaksi sitten katselemaan sitä omaa sukupuutasi ja omia osumia ja ala sieltä sitten yksi kerrallaan katsoa, että olisiko joku, josta niin lähtisit liikenteeseen ja tätä asiaa sitten hieman opettelemaan. Ja muistat sitten, että aina se vastuu kuitenkin on sinulla itselläsi.
että joku on voinut tehdä pienen erehdyksen ja on voinut vaikka veljekset tai sisarukset mennä keskenään ristiin. Että kukapa sitä nyt ei sukututkimuksessa joskus virheitä tekisi, niin tarkista ne aina niin, että sä oot ihan varma sitten, että kun tässä näkymät nämä 2 henkilöä näin, että nämä ovat todellakin se yksi ja sama henkilö. Ja sitten kun oot siitä ihan varma, niin tarkastelet sitä osumaa vielä kerran näin. Ja mä olen etukäteen katsonut, että kyllä tämä on oikea henkilö tässä. Eli mun sukupuussa on näin vähän tietoa, täällä on näin valtavasti, niin mä voin vahvistaa sen osuman ja sen jälkeen mennä tänne alas ja samalla siirtää sitten peräti 22 eri henkilöä tulee nyt yhdellä, eli ensiksi noin ja sitten toinen klikkaus. Eli nyt on yhteensä mennyt 4 klikkausta ja saadaan tämä tämänkertainen webinaari päätettyä siihen, että tämä hyväksyy sen kaiken. Ja tämä osuma on vahvistettu ja tallennettu ja nyt se on tallennettu sitten myös mun puuhun. Eli 5 hiiren klikkausta tarvittiin ja saatiin omaan sukupuuhun ihan valtava määrä uutta tietoa tästä henkilöstä tällä tavalla. Eli nämä kaikki henkilöt nyt tuli mun sukupuuhun uutena ja sitten mä voin vielä tätä Erik Kustavia katsoa täällä sukupuunäkymässä ja todeta, että tämä kaikki tuli nyt sitten uutena. Kyse on kyllä ihan hirveän kaukaisesta sukulaisesta, mutta mitäs me siitä välitetään yhtä kaikki sukulainen. Mutta mä kiitän jälleen kerran ja toivotan mukavaa marraskuun alkua. Pysykää terveinä ja siirrän puheenvuoron Annikalle. Kiitoksia Juha. Tässä oli hyvin mielenkiintoista asiaa ja toivottavasti teille on tästä hyötyä. Nyt laitetaanpas tämä näkyviin. Eli kiitokset Juhan lisäksi teille kaikille mukana olleille ja myös teille, jotka katsotte tätä joskus myöhemmin. Meillä on seuraava webinaari 7. joulukuuta. Juha on silloin taas meidän kanssamme ja silloin aiheena on Family Tree Builder-ohjelma. Se kannattaa ehdottomasti katsoa ja käydä siihen ilmoittautumassa. Ohjelmahan on aivan ilmainen ja siitä on todella paljon hyötyä niille, jotka rakentavat sukupuuta MyHeritagessa. Ja sitten näihin arvontoihin, eli Complete-sopimuksen onnekas voittaja on Marjatta Lahin ja DNA-pakkaus menee Mirja Heikkiselle. Onneksi olkoon kummallekin ja otan teihin nyt sitten tämän jälkeen yhteyttä. Kiitos minun puolestani. Nähdään, jos ei nyt sitten Facebook-live-lähetyksessä, niin ainakin tuolla joulukuun alussa. Voikaa hyvin ja olkaa turvassa. Kiitoksia. Hei.